Nyt esittelen minun tekemät koruni. Tai nyt aiheena on korvikset. Ja tässä on tämmöisiä vähän niinku cameon tyylisiä korviksia tehty. Et nää on näitä cameon tyylisiä. Sitten on tämmöiset harjoitukset. Sitten tässä on jäätelökorviksia. Että jäätelökorvis. Näitä on eri värisiä, kuten huomaat. Sitten mennään My Little Ponyin. Sitten myös on tällä hetkellä, ei ole tässä laitettu esille, mutta on myös keltaisen väriset, se Applejack vai mikä niminen on se. Ja nämä täällä ylhäällä, jotka ovat tästä kuvattuna, niin ovat 10 € kappale, että jos kiinnostaa jotain tilata, niin nämä ylhäällä olevat saa tilattua vaikka tuonne kuvan alle, kun ilmoitat, niin minulta saa tilata ja tietysti voin tehdä tilauksesta myös näitä enemmänkin. Ja sitten mennään tänne alas oleviin korviksiin. Tämmöisiä lehtikorviksia esimerkiksi eri värisellä helmellä on saatavana. Ja sitten tällaisia avainkorviksia. Sitten mennään, aloitus ei ole hyvä, mutta mennään tällaisiin pöllökorviksiin. Sitten on puusydämet, sitten on pienet jäätelöt. Tämmöiset pöllöt. Ja nämä alhaalla olevat korvikset, mitkä ovat, niin nämä ovat 5 € kappale. Ja tässä ovat tällä hetkellä, mitä olen tähän laittanut, että tilauksesta voin tietysti tehdä muunkinlaisia oman toiveettesi mukaan. Että jos on tietty juhla ja sinne kaipaat korviksia, tai yleensäkin rannekoruja tai kaulakoruja tai mitä tahansa, niin kun olet minun yhteydessä, niin sitten voin tilauksesta tehdä. Ja tietysti näitä kaikenlaisia näitä korviksia mitä on. Ja näitä muita korviksia tällaisia, niin minä voin tehdä myös toisella värilläkin, jos kiinnostaa. Ja kaikki korut mitä minulla tällä hetkellä on ja mitä minä yleensäkin teen, niin ne ovat nikkelittömiä. Että eivät sisällä nikkeliä nämä korvikset. Että kaikki nikkeliallergikot voi ostaa. Tietysti en sitten takaa, vaikka on sanottu, että on nikkeliä, mutta joitakin on myös sellaisia nikkeliallergisia, että jotka ei pysty käyttämään tietysti kun hopeisia korviksia, tai siis hopeista sitä korviksen koukkua. Että nämä siis ei ole aitoa mitään hopeaa. Mutta ovat nikkelittömiä, itse tiedän, koska itsekin olen nikkelin allerginen ja pystyn myös käyttämään näitä. Mutta sekinhän on tietysti henkilökohtaista. Että jos vain kiinnostaa nämä korvikset, niin ole yhteydessä tonne alle. Mutta tämä korvisten esittely loppuu nyt tähän, joten kiitos kun katsoit videon. Jos kiinnostaa, niin seuraa. Niin jatkossa on myös tulossa video, kun minä teen jotain korua. Että jos kiinnostaa sen seurata, kiinnostaa siis nähdä, että millainen on tulossa, niin painaa seuraa nappia, niin tiedät ensimmäisten joukossa. Mutta kiitos teille rakkaille katsojille. Hei hei!